Terve! On Janne Immonen. Tervetuloa minun YouTube-kanavalle. Tässä lukemassa Peter Sturdalenin uutta kirjaa. Vihdoinkin maanantai. Monet ihmiset vihaa maanantaita. Kuten Sturdalen minäkin tykkään maanantaista, koska maanantaisiin tehdään rahaa. Viikonloppuna teen harvemmin diilejä, mutta maanantaina montakin kertaa. En ole vielä lukenut, just kävin ostaa tämän, mutta olen lukenut hänen entisen kirjan. Se antoi mulle paljon inspiraatiota, hyviä bisnesvinkkejä, niin nyt odotan tosi paljon, mitä tää kirja tuo tullessaan. Ei mulla muuta kuin lukemaan. Kävin pesulassa. Tulee muuten upeita vaatteita. On niin silleen, että se on vaan ehdottomasti pesulaa kannattaa aina käyttää, kun vaan pystyy siihen. Aika mukavaa kävi lyhentämässä hihoja. Nyt istuu tosi hyvin. Jee, nyt lähdetään salille tästä. Ihan huikeeta taas kerran. Iltapala hetki. Salin jälkeen pitäisi kunnolla protskua. Munakasta, riisikakkua, vähän juustoa. Ja mä en käytä ollenkaan proteiinijuomia, koska mä en usko, että ne toimii sillä oikealla tavalla. Vaan syö enemmän ihan täyttä, puhdasta ruokaa, niin silloin kaikkein paras olotila. Ei tässä muuta kuin bon appetit! Huomenta. Nyt on aamun aika tässä ja aamupalaa syömässä. Joka aamu mä syön munakasta vähintään. Ja sen päälle sitten, nyt kun on salilla käynyt vähän enemmän, niin syön vähän riisikakkuja ja vähän juustoa siihen. Mutta erittäin yksinkertaista ruokaa, koska se pitää energiatasot niin kuin hyvänä. Ei saa mitään niin sanotusti myrkkyjä syö. Tai mä en ainakaan syö, koska niistä tulee yleensä huono olo kautta energiat tippuu. Ei mitään leipiä, vaan puhasta ruokaa. Mieletöntä päivää. Rock your day! Mennään kauppalehden haastatteluun. Jee. Kondo teki ihan ennätystuloksen ja tietysti heitä kiinnostaa kans kaikki muu, mitä mä teen. Musiikki ja business ja miten mä yhdistän kaikki toisiinsa. Se oli aika huikeeta, mä oon aina halunnut kauppalehteen ja nyt tuli soitto sieltä, ei tarvinnut ite ees mitään pitsata sinne, vaan ite halus mut kauppalehteen, yes! Onneksi olkoon. Kiitos. Monet kysyy aina, että mikä on menestykseni salaisuus, ja se on oikeesti se, että on ruvennut vaan tekemään niitä asioita. Ja en oo välittänyt, kun muut huutaa ympärillä, että sä oot sekopää, sä oot hullu, ei noin voi tehdä. Vaan oon uskonut siihen omaan asiaan ja tehnyt. Ja ehkä kaikkein tärkein homma siinä, että koko ajan kouluttautunut lisää, että ikinä ei jää siihen paikalleen pyörimään, vaan koko ajan mennään eteenpäin. Niin näillä ohjeilla kyllä jokainen ihminen voi menestyä. Itse halus mut kauppalehteen, yes! Nyt mennään kauppalehden haastatteluun. Tätä mä oon ottanut monta vuotta vihdoin tänään. Se tapahtuu haastattelu ja sitten hetki menee, niin juttu tulee ulos. Kertoo huikeita tarinoita minusta, Kondosta ja kaikesta muusta, mitä tässä tapahtuu ja on tapahtumassa. Olen kyllä aika innoissani tästä
huikeasta tilaisuudesta. Ei voi muuta sanoa kuin ihan rock your day -meininkiä. Yeah, yeah. Yeah, yeah! Kohta ollaan Kauppalehdessä. Ja katsotaan, mitä sen jälkeen rupeaa tapahtumaan. Janne, missä sitä ollaan? Vanhalla postitalolla ollaan pikku tämmönen kävelylenkkitarkastuskierros. Aika huikeita taidetta ja mielettömiä huoneita. Ja katsotaan tästä, niin tää on tarkista yksi asia. Tää onko asiakkaita? Asiakkaita. Mä voin suoraan katsoa täältä. Joo, tänään ei oo vielä tossa huoneessa, niin... Eli tähän aukee. Meillä on tämmöset koodilukot. Niin syötän täältä koodin. Mä laitan koodin nyt. Nyt on koodi syötetty. Kun puututaan 3 kertaa oveen, niin lukko aukee. Aika hieno. Ja tästä voidaan katsoa oikeastaan tämä, niin miten tää toimii. Koputetaan tähän oveen, niin nähdään, että tuo lukko herää. Ja sitten se aukaisee ove. Aika huikea. Mutta käyväs katso tätä huonetta. Tää on meidän perheasunto. Kautta tämmönen sviitti. Tässä on 2 huonetta. 50 töllö, oma parveke, keittiö, erillinen työhuone kautta toinen makkari ja suihku ja vessa tuolla. Että tää on aika mukava oloinen paikka. Jee, yeah, yeah. Täällä kerpaa majoittua vaikka itse. Rock your day! Kävin näyttää. Oma on kämpä, voin käydä sitten katsoa mun toimista. Tähän on mun toimisto. Täällä on sitten Rock Your Day -rumpa. Someday's not here, you have to start leaving right away. Naysayers scream, it's too risky, but I believe in Rockstar Riches!